Mennä vasemmalle. Rullaa 15 vasemmalle. Miksi onks 2 kalaa vai? Ei kun yksi. 30 vasemmalle. Aina joutuu ottaa. Menee päälle sinne. Nyt täytyy panna kaasu. Tiputa. Tiputa kaasua enemmän. Murmen perkele. Tiputa. Se menee päälle sinne yli. Jarrulla, ei ikinä löysiä. Missä se siima menee? Hyvin menee. Meneekö? Mikä siellä nyt on? Lähtiks muualta? Ei. Joku surat. Ei surahti, mut mikä? Ei siihen. Mä näytän, nää laitetaan aina siististi pinoon. Ihan vaan. Ei oo mitenkään hirveen iso, mutta Ei oo iso. Kuha. nyt tulee. Täytyy saada vekeällä kelaa sisään ennen kuin on muut pois. Onks temppo kiinni? Oo. Hyvä. On. Panna tänne nää vavat. Mennään tuosta vekosta. Tuonne makaan. Pitääks paljon vauhtia vai riittääks? Älä kokeile vähän. Älä kelaa sisässä. Tuo pikkusen kaasuu jonne. Se on ristissä ton yhden kanssa. On vai? Joo. Tämä pelkä. Ja rauhoittauta. Stop. Hyvä. Haavi valmiiksi. Riittääkö? Anna tulla pierestä vaan, se uita siinä. On levy. 2 kanssa ristissä. Nyt se ehti mennä sinne. Paljon pitää olla vauhtia. Ihan hyvä vaan se ui mukana nyt tossa. Ei se ihan pieni oo. Varoitte jos on. Ei kai sieltä tieltä pitänyt tulla. Vaihtaa suunta. Tulee perässä ihan hyvin kyllä. Unohdin laittaa sen merkki ylös, miksi ei itse. Kaikki unohtuu. Riku, ota video. Tepolla on toi. Noniin. Anna kommentti. Missä se on? Tossa ihan edessä. Joo, Ventta, mä katon minkä siimat. Viedä se siima tänne lähelle. Vasen laita. Joo. Ai se meni noin. Joo. Tuliko se läpi sieltä? Tuli joo. Vaan vähän vauhtia veke. Vauhtia veke. Menee siimat poikki. Otetaan sisään. Mä otan. No, okei. Ei voi ottaa, kato noin. Sun pitää ottaa aina haavit kiinni. On hyvä. On. Nollille vaan. Asia. Nollille vaan. Asia homma. Ai vittu. Ai vittu. Nollille vaan. Ai. Nosta vapaa. Nyt vedät vaan. Älä nyt. Nyt vedät Ihan vaan. rauha, ei mitään. Vapaa pystyy. Kato, semmonen. Ei oo 10 kala kyllä. Sukeltaa vielä. Nippa pois sieltä. Tila. 6-7 kala. Jumakauta, siellä on kala. Oi. Vittu mihin päästit se? Ei mitään hätää. Hyvin tulee. Tuohonkin pois. Joo. Vähän kaasua. Ei paljon. Jee! Kaasua. On se Yes. kasikala. Yeah! Jees, hienoa. Se on koukki. Hyvä. Vähän säätämiseksi meni, mutta ei se. Ai vähän. Hyvä jätkä. Teppo, jumalauta. Tää lupaa hyvää saalista Mattikselle. Yeah! Ai. Jäi. Vanhakin juoksee pitkin veneen. Mitä sä teet? Nähdään, ei niitä oteta. Onks mitään pamppu? Tulee kun mä paan vauhit päälle, muuten meillä on paino. Joo. Jumalauta.